Maanpuolustus on Suomelle hyvin tärkeä asia ja suomalaiselle, ja minusta yleinen asevelvollisuus on hyvä asia. Sillä me taataan uskottava puolustus, mutta tietysti totta kai sen päälle tarvitaan rahaa. Rahaa, että saadaan pidettyä kalusto ja miehet kunnossa. Natoon en hirveästi ole hinkumassa, koska näkisin, että se veisi meidän aika hankalaa asemaa suurvaltojen väliin tavallaan, ja me saatais sitten tuohon itärajalle samalla suurvaltojen raja, mikä nyt on nähty viime aikoina, että se ei ole mikään hirveän hyvä asia. Me ei sijainnille me voida mitään, että me ollaan oltu aina Venäjän naapurina ja tullaan aina olemaankin, niin meidän täytyy käyttäytyä sen mukaan ja yrittää pitää hyvät välit joka suuntaan, että sillä me pärjätään.